Todiin. Joo, sitä jätti vähän lenkkinemässä jo ja apteekissa kävi lääkkeitä hakemassa ja sitten ja viini jota tuolla Marasla yhden paketin hain sittarista ja tälleen. Se kevään yksi tärkein tapahtuma, mihin pitää olla hyvä päästä. Ensimmäisenä oli kaulus päätä, ensi viikolla tulee sitten varkut ja tälleen. Mutta palata piti, että iä, kun moikka.